Aloitetaan lehdistötilaisuus Korsliiga-ottelusta Seagulls Vilpas. Vilppaalta paikalla pelaajista Brian Griffin ja päävalmentaja Sami Toiviainen. Brian, how did you see tonight's game? It was a really hard-fought game, but we stuck together as a team and we fought hard. It came down to the last second. They beat us three times and we didn't have Marcus Wood, Nilo Arope Rico. And we really wanted to win this game for them and to stick together as a team. Onko kysyttävää pelaajalta? Thank you, kiitos. Jatketaan päävalmentaja Sami Toiviaisen kanssa. Onnittelut voitosta. Milläs eväillä se irtosi? No se irtosi pitkälti Jere Anttilan hyvällä taas scoutilla ja mitä hän kerkesi eilen pelaajan kanssa käymään läpi, että mä palasin mun omaehtoisesta karanteenista eilen enemmän katsomaan treenejä ja tietenkin mitä pelaajat tänään toteutti. Eihän siellä kaikki mennyt eikä ne ikinä mene niin kuin haluaisi, mutta kyllähän se meidän nousu melkein sillasta toisella puolella niin oli se iso tekijä ja maltettiin juosta niitä hyökkäyksiä tiettyihin aikoihin, mitkä tänään niin kuin toimii ja annettiin kyllä vielä lopussa ihan kivoja mahdollisuuksia menettämällä palloakin siinä, mutta kyllä se semmoinen, sanotaan, 8 pelaajan aika urhoollinen taistelu tänään toisen voiton. Hyvä. Onko kysyttävää Samilta mitään? Onko Koiviston tilanne ihan ok? Onko se aika lyhyitä jaksoja pelassa? No, Mikko oli 6 viikkoa sivussa ja nyt harjoitellut niin kuin tämän viikon, niin sen takia niin ei ole vielä ihan kyllä täydessä niin kuin fyysisessä kunnossa. Et sen takia Mikko pelasi lyhyitä jaksoja ja jos olisi Lovet ollut, niin Mikko olisi pelannut varmaan vielä vähemmän tänään, mutta nyt sitten antoi kyllä kaikkensa. Ei ole vielä ihan täydessä iskussa. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Ja jatketaan lehdistötilaisuutta Korsliiga-ottelussa Seagulls Vilpas. Seagullsilta paikalta kapteeni Sean Huff sekä päävalmentaja Jussi Laakso. Sean, mitäs tapahtui tän illan pelissä? Siinä mikrofoni siis sun edessä. Niin, no. Niin, mitäs tapahtui? Vilpas voitti pinnaa. Haluatko mun kuvailla lisää vai? Aina tulla vaan. Ihan vapaan omiin sanoihin. Joo, siis... Silloin kun tarvittiin, niin silloin Vilpas pelasi paremmin. Silloin ne toteutti paremmin, ehkä vähän kurinalaisemmin. Meillä on ollut vaikeuksia pitää johdosta kiinni. Niin kuin, et me pelataan hyvin ajoittain, mutta sitten me puuttuu vähän niin kuin jotain, että me saatais niin kuin, päästäis niin kuin kunnolla niskan päälle, että johdetaan, mutta en mä tiedä, jos tietäis mistä se johtuu, niin sit ehkä ei hävittäis näitä pelejä tälle. Mut onnittelut Vilppaalle, ne pelas hieno peli, vajaa miehistö, toteutti hienosti. Pelas loppuun saakka kovaa ja ehdottomasti ansaitsi voito. Meidän pitää vaan niinku uskoa itteemme, uskoa meidän toteuttamiseen. Ehkä pelaa vähän, ehkä vähän kurinalaisemmin. Ja sitä kautta vaan niin usko itseämme siihen tekemiseen, siihen mitä me tehdään ja usko itseämme joukkueen. Hyvä, kiitoksia. Kysymyksiä Seanille? Ei selvästi. Annetaan sitten Jussi Laaksolle. Jussi, mietteet illan pelistä. Kiitos. Siinähän Sean jo summasi aika ison osan siitä fiiliksestä. Pettynyt on varmaan päällimmäisen fiilis että niin kuin me johdettiin tätä matsia 33 minuuttia ja sitten me annettiin sen sulaa pois. Ja kyllä tässä pitää niin kuin meidän kaikkien valmentajien, pelaajien, kaikkien niin kuin harjoituksista ottaa ne asiat, mitä me ollaan sovittu ja suunniteltu. Ja meidän pitää pysyä konseptissa paremmin kuin me tänään pysyttiin. Meidän heitonvalinnat, meillä oli enemmän heittoja tänään kuin Salolla, mutta Salo oli todennäköisesti paremmat heitonvalinnat kuitenkin niin kuin kokonaisuutena. Siinäpä se. Hyvä.
kysymyksiä.